Hyvää iltapäivää ja tervetuloa Elävien kylien ensimmäiseen videologiin. Me ollaan täällä joenrannassa kahvilla tämmöisenä kauniina kevätpäivänä ja kollegani Ismo esittelee meidän ensimmäisen vieraan. No niin, vlogien aiheena on joka tapauksessa Jämsän elinvoima ja miten sitä parannettaisiin ja kuka olisikaan luontaisempi valita tähän pilottijaksoon kuin yritysvelho Jani Viitasaari. Kiitoksia kutsusta. Joo, tosiaan mun nimi Jani Viitasaari ja aloitin tuossa viime syksyn loppupuolella Jämsän kaupungilla. Ja mulla työtehtävänä on uusien yritysten ja yritystoiminnan kehittäminen täällä Jämsässä. Mukava, että pääsin tänne keväisiin tunnelmiin joenrannan vieressä. Tervetuloa. Aloitetaan sillä, kun sä olet uusi jämsäläinen uusi kasvo täällä, niin mitä sä näet, että mikä on Jämsässä semmoinen vahvuus, mitä meillä on vielä havaittu? Kyllä ne vahvuudet lähtee aina sieltä perinteistä ja tässä kohtaa mä sanoisin, että se uusi juttu ehkä on minkä Päivi Heikkala Himoslovilta avasi mulle viime viikolla, niin se, että kun täällä on vahva se teollisuus, täällä on vahva luonto, täällä on vahva elintarviketeollisuus ja matkailu. Ja kasvussa maailmalla on sellainen juttu, että ihmiset matkustaa tutustumaan esimerkiksi teollisuuteen ja samalla ne lomailee. Niin miksei täällä voitaisiin sitten yhdistää sitä tietyllä tavalla tämmöistä ekoteollisuutta ja matkailua. Et mun mielestä kiva idea, ja varmasti kokeilemisen arvoinen. Olisiko sun mielestä Jämsällä jopa mahdollisuus rakentaa joku ihan uusi yritysklusteri matkailun rinnalle, sanotaan vaikka se elintarviketeollisuus, ja jos niin, millä konsteilla me saataisiin semmoinen aikaiseksi? Vois, ainakin itsellä tuntuu siltä, että voisi olla mukava lähteä kokeilemaan, että kuinka paljon syntyy pieniin yrityksiin tällaista bioteollista toimintaa, ja tarkoitan lähinnä niin ehkä niin lähiruokaa ja muuta, mutta kuitenkin, että siellä tehtäisiin tietysti hilloja ja mitä kaikkea sitten onkin. Se on mielenkiintoinen. Syntyisikö sen ympärille sitten kuinka paljon tuotteita on teollista toimintaa? Tekisi mieli kokeilla sitä, koska siellä on sellaisia pieniä signaaleja on olemassa tästä, että hän olisi kiinnostunut. No niin, aloitetaan varsinaisesta kysymyksestä. Miten nykyisiin jämsäläisiin yrityksiin me saataisiin lisää työpaikkoja luotua ja millä voitaisiin rohkaista yrityksiä palkkaa? Hyvä kysymys. Meillä on kyllä suunnitteilla tällainen niin kuin digiloikkakoulutus, jota tarjottaisiin pienille yrityksille ja siellä niin kuin valmennettaisiin bisnestä. Kasva ja kehity bisneksen kanssa ja tee digiloikkaa. Tällainen valmennus on ajatuksena, että käynnistettäisiin vielä tänä vuonna. Mutta toki se mikä nyt on vähän yllättänyt, niin meillä on tietysti valtiovalta on luvannut tänne Jämsään nyt kovastikin rahoitusta investointeihin ja yritysten kehittämiseen, niin aika vähän yritykset on ollut halukkaita sitä lähteä toteuttamaan. Että pitäisikö meidän vaan rohkeammin sitten jalkautua sinne yrityksiin, tavata niitä yrittäjiä ja käydä sitä bisnestä läpi ja katsoa, että hei, löytyisikö jotain kostia, millä laitettaisiin investointeja liikkeelle. Niin, kyllä se kasvu on kuitenkin semmoista arjessa tapahtuvaa siinä päivittäisessä toiminnassa tapahtuvaa. Miten sitten uusia yrityksiä, jos ajatellaan, ja vaikka ihan sisäisesti Jämsänjokilaaksosta, niin miten sä näet tavallaan yrittäjyysosaamisen, yrittäjyyskasvatuksen, tämmöisen lisäämisen mahdollisuuden? Ylipäänsä saataisiin ihmiset innostumaan enemmän yrittäjyydestä, koska siinä lajissa ollaan esimerkiksi eteläpohjalaisia vielä aika paljon jäljissä. Joo, toki sitten. En osaa sanoa varmaan tällä hetkellä, niin kuin lukioissa, ammattikouluissa, mistä yrittäjyyskasvatusta on, pitäisikö sitten olla enemmän ja jotenkin avoimempaa ja lähteä hakemaan täysin uusia konsepteja sinne. Että toki meillä tämä etätyömahdollisuus, että kaikki niin kuin kasvattaa sitä uutta liiketoimintaa, syntyy ihan varmasti, koska jokainen kriisi luo uutta bisnestä, niin onko sitten vaan, että avoimemmin sitten ja enemmän sitä yrityskasvatusta toiselle asteelle ja yläasteellekin. En osaa sanoa. Koulutus yleensä vie ihmisiä hyvään suuntaan, vai onko oikeassa? Mitä on nyt sitten Jämsän kaupungin tukitoimet tai tämmöiset
helpotukset, jos on yrittäjyyttä suunnittelevia ihmisiä, niin miten, miten tätä tulee toimia, niin ottaa yhtä. Sinun tietenkin, mutta mitä muuta? No joo, siis yrityspalveluissa Jämsässä on, on tosiaan niin useampi henkilö töissä, jotka, jotka auttaa tota noin, niin yrittäjien hakemuksen tekemisen, liiketoiminta suunnittelevien tekemisessä siihen yrittäjyyden alkutaipaleella. Ja siihen mun mielestä on, on hyvä osaaminen olemassa. Että tuota, sieltä se lähtee liikkeelle ja sittenhän meillä on, on totta kai mahdollisuus aina sitten hyödyntää erilaisia asiantuntijoita ja mahdollisuus ostaa asiantuntijapalvelua siihen, että jos on joku eksakti business, johon tarvitaan tiettyä osaamista, niin sellaisella on aina mahdollisuus sitten hakea apuja. Miten tota, jos ajatellaan yritysten sijoittumista, valmiiden yritysten sijoittumista Jämsä-Jokilaakson muuta, jos unohdetaan, että Totti ja Viemäri, joka on vähän vanhan aikainen konsti saada yrityksiä, niin mitä tekijöitä sinä näet, että meidän pitäisi laittaa kuntoon, jotta tämä paikka siinä yrityksiä? No, hyvä kysymys, koska kyllähän se on mielenkiintoista, että jos mä lähden soittelemaan tuosta 100 yritystä vaikka Virkanmaalta, että tuu Jämsää yrittämään, niin, niin sehän on lottovoitto, jos saa sieltä jonkun viimasti kanssa yleensä Jämsää. Ja kyllähän silloin, niin kun puhutaan siitä mielikuvasta, minkä Jämsä luo sinne yrityksiin, meidän täytyy ruveta tekemään tuota kohdennettua markkinointia ja tuota, hakea sille tietyllä ajatuksilla. Täällä on tietyt kärkitoimialat, missä todennäköisesti on sitä bisnestä, matkailuja, mistä tässä on puhuttu, ja siihen kylkeen todennäköisesti löytyy niille uusillekin yrityksille sitten se paikka. Kaipola on mielenkiintoinen paikka ja sinne varmasti tulee sijoittumaan yrityksiä. Kyllä se näiden isojen kärkitoimialojen kylkeen se uusi yritystoiminta todennäköisesti mun mielestä tulee. Ja sinne kohdennettua markkinointia, se on ainoa lääke. Montako työpaikkaa ajattelit seuraava 3 vuoden aikana? Tavoite taisi olla tuota, seuraavalle 2 vuoden, että et se tulee 100 uutta työpaikkaa tähän hakemaan. Montako te neuvot? No. Onko tullut jo? Ei vielä varmaan ole tullut, mutta tota noin, niin mulla on semmoinen tuntuu, että 2 mä uskallan luvata heti, mutta tota noin, niin, kyllä mä uskon, että 30 uutta työpaikkaa on vuodesta loppuun, mutta sitä kai vähintään on vanhoja varmistettu. Se on jotain sekuntia. Kyllä. Kiitos Jani. Tota, nyt ollaan tämmöisessä lämpimässä kevätsäässä, niin haluatko haastaa jonkun seuraavaan vlogiin? Mun mielestä voisi olla kiva tota noin, niin kun viittasit tähän lämpömään säähän, niin heti tuli mieleen tuo Florida. Ja tähän liittyen sitten tietysti Hakolan Risto ehkä voisi olla hyvä tota, haastateltava teille tota seuraavaan vlogiin. Hyvä idea. Ristolle lähetämme kutsun. Kiitoksia. Kiitos.